Mä oon Satu Latvio ja myynnin sydämen yrittäjä ja tosissaan myyntialan yritys, minkä olen perustanut vuonna 2021. Mä oon ollut yli 20 vuotta bisnesmaailmassa, tehnyt myyntiä ja kävin siellä pahan työuupumuksen läpi ja mä oon niin sanotusti kapinoinut kylmää bisnesmaailmaa vastaan. Mä oon itse kumminkin huomannut, tehnyt kovaa tulosta aina sillä empatialla ja lämmöllä. Niin sitten uupumuksessa, kun mä mietin, että mitä seuraavaksi. Ja sitten mä ehkä ymmärsin sen vielä, että se uupumushan on tullut siitä, että mä oon työskennellyt arvojeni vastaisesti. Niin sitten siitä lähti syntyä myynnin sydän, että lähdettiin sitä miettimään, että mikä se yrityksen nimi olisi, että mikä tuo niitä lämpöisiä arvoja ja empatiaa myyntialalle, niin mä sanoin, että siinä ei tarvitse olla muuta kuin se sydän. Ja sitten mieheni sanoi, että hei, myynnin sydän ja tadaa, siitä se syntyi. Ja nyt sitten yrittäjyyttä se 2,5 vuotta takana ja jotenkin nyt on alkanut löytyä se oma paikka, että mitä myynnin sydän tekee ja tulevaisuuden missio on ehdottomasti se, että me ollaan vahvasti mukana yhteiskunnallisissa asioissa ja nyt ollaan tuolla työllisyyspalveluissa ja olen päässyt auttamaan tosi monta työnhakijaani työllistymään ja viemään sinne sitä myynnin kulmaa, koska sitähän siellä tarvitaan, että miten myydään oma persoona työnantajalle ja näin. Ja tehdään myös B2B-myyntiä eri yrityksille ja autetaan ja koulutan myyjiä ja asiakaspalveluita ja nimenomaan niillä lämpöisillä arvoilla. Eli meidän tämän vuoden ajatuksena just olisi se, että me saataisiin lisää asiakkaita kuntasektorilta, kaupungit ja kunnat ja päästäisiin sinne viemään tätä myynnin kulmaa ja niitä pehmeitä asiakaspalvelun arvoja. Ja sitten toki kaikki yritykset, niin innolla otamme asiakkaiksi ja sitten tokihan mulla on siellä autoala hyvin lähellä sydäntä, missä olen työskennellyt pitkään ja näin, niin kaikki alat, koska myyntiähän pystyy tekemään ihan missä vaan tai millä alalla, kunhan uskoo tuotteeseen tai palveluun ja näin, ne kaikki asiakkaat on tervetulleita ja se, että me räätälöidään palvelut aina asiakkaiden tarpeiden mukaan. No mä haluaisin rohkaista nuoria, että oikeasti lähtekää rohkeasti kokeilemaan ja kuunnelkaa oman sydämen ääntä ja se, että oikeasti ihan meillä kaikilla on mahdollisuus menestyä. Jos mä kuvaan myynnin sydäntä, niin asenne, empatia ja lämpö. Yksi tärkeä, mitä kaikki ehkä odottaa, niin tuloshakuisuus. Olen hyvin tuloshakuinen, mutta se, että tulosta tehdään ihmiset edellä, niin se on se meidän juttu.